Eiköhän käy ajamassa. Ulkona on viimeisen päälle keli. Eilen tuli jo vähän käytyä ajelemassa, että ei ole nyt ekaa ajoa, mutta ensimmäisiä. Mutta let's go. Enpäs tajunnut käydä rengaspaineita katsomassa, niin käyvä tsekkaamassa, että millaiset rengaspaineet talven jäljiltä tuolta löytyy. Hyi että kun pölyää täällä. Jyväsjärvessäkin näyttäisi olevan vielä ihan kunnon jäät. Ja keli on mitä mainio, 11 astetta näyttää pyörän mittari ja aurinko paistaa, niin nyt on jo pyörän mittarissa ja puhelinkin aivan pölyn peitossa. Jaha, sitten on epäkunnossa tää vesi-ilmavöhiä. Nää ehtimään toinen. Katsotaan, olisiko tossa toisella asemalla. Noniin, mihinkä oot menossa? Eipä oo tässäkään. Pitää etsiä joku toinen paikka. Käydäs kahtoo motoristikollegoita, ne on tossa Vuolulla. Eli Sataman viilulla, niin lähdetään ajaa joku pikku lenkki. Täällähän ne. No niin, täältä löytyy. Toivottavasti tässä ei lue, että pois käytöstä. Oho. Ainakin toistaiseksi näyttäisi lupaavalta. Noniin, katsotaan mitä se näyttää. Näissä sais kyllä hemmetti aina olla ne kulmaventtiilit. Nää on ihan... No ei täällä nyt ollut kuin 2, että ei nyt... Ei paha. Takana oli kyllä aika hyvin, 2,6. En mä sinne kyllä lisää laittais. No niin, all good. Ei ollut kyllä pahasti vajunut. Pitäis kyllä säännöllisemmin kattoo näitä. Noniin. Kääntyy kyllä nyt vähän eri lailla pyörää. Mä en osaa ajaa tätä pyörää enää. Kato, motoristikollega vetää siinä nyt. Kato, motoristikollega MT-09. No niin, no niin. Ihan hyvän näköistä. Oi, siinä on vielä pientä pomppua ja vähän märkää, mutta muutenhan tää näyttää oikein hyvältä. Ja motoristikollega. Ai että. Ai että.